usein. Hän vastasi minulle silmillään. Juodaan nää ja lähdetään. Annoin ovi miehelle vitosen, koska olin niin iloinen. Hän asui aika kaukana, aivan kaupungin laidalla. Mutta maksoin taksin tietenkin, koska herrasmiehet tekee niin. Sitten mieleni rohkaisin ja häntä hellästi suutelin. Hän vei minut sisään lempeämme pesään ja sai minut onnesta sekaisin. Aamuyöllä heräsin, lattialta vaatteeni keräsin. Ja juuri kun joku tuli eteiseen, näin pöydällä sormuksen. Sain sekunnin aikaa miettiä aivan sopivaa selitystä, mutta katsoin parhaaksi kuitenkin juostaan niin kauas kun jaksaisin. Ja kilometrin ainakin mä juoksin halki kaupungin. Sitten tukeuduin ja pysähdyin ja jatkoin kävellä.